Tehdään Mersuun vähän toimenpiteitä. Elikkä merkki, sen mä otin jo irti ja sitä on joskus maalailtu jollain kumimaalilla, niin rappaillaan maali pois ja teipataan se mustaksi. Ikkunalistat, ne on ajan myötä mennyt tuommoisikin aika rumaaksi, haalistunut väriin ja rumaan näköiseksi mennyt, niin teipataan ne mustaksi. Ja takavalot kanssa, niin siinä oli kalavot, mä ehdin sen ottaa pois. Ne oli kans haalistunut aika paljon, niin laitetaan kalavat noihin takavaloihin myös. No niin, se olisi valmis ja kylläpä tuli siistin näköinen auto. Listatkin on nyt tuommoista kiiltävät ja oikein mustat. Pienillä fiksailulla saatiin erittäin paljon siistimpi auto.